Naisten pituushyppy. Tiia Mäki, Turun Urheiluliitto, ikää 17 vuotta. Kolme rastia ruutuun ensin, kolme yliastuttua, nyt viidennen kierroksen hyppy. Ja se on varsin hyvä hyppy se. Ennen tätä mäen ennätys tältä kesältä 5.94. Tässähän on kahdeksan naista loppukilpailussa, kuten täällä kenttälajeissa on. Ja näin ollen kaikki kahdeksan pääsevät hyppäämään joka kierroksella. Ja näin Mäki parantaa ennätystään 10 sentillä. Ensimmäinen 6-metrinen 6.04 ja Suomen mestaruus pronssia. Susanna Rajamäki-Karjoen Tappara on sitten vuorossa hänen viimeinen hyppysä tässä kilpailussa. Pystytkö hän ohittamaan Noora Pesolan? Ei aivan pysty. Eli Noora Pesola on kilpailun kärjessä. Ja nyt sitten Susanna Rajamäki, viimeinen hyppy. Susanna, joka otteli 2000 vuonna yli 6000 pistettä, mutta sitten loukkaantumiset ovat vaivanneet hurjasti Susannaa, ja niinpä ottelu on jäänyt ja pituus on tullut tilalle. Ja viimeisellä kierroksella Susanna venyttää 6.19, eli hän ottaa pituushypyssä hopeaa, ja näin ollen se tietää sitä, että Lahden ahkeran Noora Pesola on Suomen mestari aivan niin kuin viime vuonnakin. Toissa vuoden Suomen mestari Elina Sorsa oli tänään pienoinen pettymys, ja viime vuoden kakkonen. Hän jäi kuudenneksi tuloksella 5.83. Ja tässä on Noora Pesola, viime vuoden Suomen mestari. Silloin komeasti 6.46. Hän uusi mestaruutensa, mutta tulos on viime vuotiseen verrattuna hieman vaatimattomampi, mutta kisan ykkönen kuitenkin. Avaus 6.19 ja nyt viidennellään 6.23. Ja näin ollen Lahden ahkeran Noora Pesola on toista kertaa pituushypyn Suomen mestari. Karjoen Tapparan Susanna Rajamäki SM-hopeaa. Ja Turun Urheiluliiton 17-vuotias Tiia Mäki. Hienosti Suomen mestaruus pronssia sentin erolla Emma Millardi. Ja se voidaan todeta vielä, että Millard paransi sekä karsinassa että loppukilpailussa ennätystä, joka nyt on siis numeroissa 6.03.